Moi kaikki ja tervetuloa seuraamaan tämän tallin aamutallirutiinia. Elikkä mun nimi on siis Mia ja mä oon Annin sisko. Ja mä aina teen täällä tallilla aamutalleja ja muutenkin vähän teen kaikkea täällä tallilla, koska mä rakastan hevosia ihan niin paljon kuin Anni. Mun kanssa aamutallia on tekemässä Minna, mutta siis kun tää talli on niin iso, niin me jaetaan aina nämä vuorot silleen, että toinen tekee päätallin ja toinen ponitallin. Ja mulla on tänään sitten vuorossa ponitalli ja te pääsette sen seuraamaan, että miten mä oikein teen kaikki hommat täällä aamuisin. Kello on nyt ihan vähän yli 7 ja mä alan nyt laittamaan poneille niiden aamurehuja valmiiksi. Ja sitten Minna laittaa noita päätallinheppojen rehuja valmiiksi, mutta me ei tehdä mitään niinku silleen periaatteessa samaan aikaan, vaan me tehdään ihan omaa tahtia ne jut, koska päätallissa on paljon enemmän heppoja kuin ponitallissa. Ja mitäs mun piti vielä sanoa? Elikkä ihan ekaksi mä siis laitan noiden ponien rehut valmiiksi ja menen antamaan ne niille. Sitten sen jälkeen mä vähän vien ulos heinää ja loimitan poneja. Ja sitten mä lähden viemään poneja niiden tarhoihin. Ja iltatallilainen on siis vienyt jo heinät ja vedet tarhoihin illalla. Ja koska täällä ei ole nyt pakkasta, vaan on silleen pari astetta lämmintä, niin lumet ei ole tietenkään sulanut ihan vielä, koska ei ole satanut vettä. Niin mun ei tarvitse huolehtia vesistä eikä heinistä, paitsi että mä vien lisää heinää noille pihattoponeille, koska ne on syönyt jo niiden iltaheinät yön aikana. Tallin ponit ei saa aamusti mitään hirveitä määriä rehuja, eli jokainen poni, joka tuolla on, saa vähän kauraa ja sitten ruusumarjaa ja tietenkin eri määrät, koska ponit on erikokoisia. Nyt mulla on tässä aika lailla rehut tehtynä ja nyt mä lähden viemään niitä noille poneille. Mä tulin hakemaan täältä nyt pari loimea, koska Mandy ja Cash tarvitsee loimen, koska ne on klipattu. Ja jos nyt mietitte, että minkä takia Cashin karsinassa ei ole enää niitä pupuja, niin se on tosiaan sen takia, että puput siirrettiin tonne päätalliin, koska sieltä lähti sellainen yksi hevonen, eli Storm lähti pois, eli se myytiin, koska se ei sopinut tänne ratsastuskoulukäyttöön. Ja Stormin tilalle tulee sitten jouluaattona uusi hevonen. Ja sitten noi puput siirretään tänne varustehuoneeseen. Mutta otas nyt noi loimet, niin päästään viemään heppoja pihalle. Seuraavaksi mä alankin sitten viemään poneja tarhaan ja järjestys on sellainen, että mä vien ekaksi Cashin, koska Cash menee noiden pihattoponien kanssa samaan tarhaan. Ja sitten sen jälkeen mä vien Juniorin ja Felixin, sen jälkeen Mandyn ja sitten Shetanin ja Candyn mä vien vikana, koska Candy on näistä poneista ainoa, joka pystyy jäämään yksin talliin. Hetkeksi aikaa siis. Nyt on kaikki ponit tarhoissa ja tosiaan siis Candy tuossa mun takana on yksin tarhassa vielä hetken aikaa, koska Minna tuo sitten tuolta Donnan tonne Candyn kanssa samaan tarhaan, koska ne on ihan parhaita kavereita. Ja äsken mä vein tolle, tai siis noille pihattoponeille ja Cashille lisää heinää. Ja nyt seuraavaksi mä menen sitten vaan tonne varustehuoneeseen ja mun aamurutiini alkaa itse asiassa olemaan valmis pikkuhiljaa. Ja tosiaan aamutalliin ei kuulu karsinoiden siivous, vaan karsinoiden siivous kuuluu sitten päivätalliin. Ja päivätallissa hevosille annetaan niiden päiväheinät ja sitten siivotaan karsinat. Ja mä en tee tänään sitä. Okei, hei. Mikä tuolla mun takana on? Onko se joku lahjapaketti?
Eli tuossa sohvalla on nyt joku tommonen lahjapaketti, ja mä ajattelin soittaa Annille ja kysyä, että kenen se on, koska siinä ei lue mitään. Soitin äsken Annille, ja Anni sanoi, että hän ei tiedä, mistä toi lahjapaketti on tullut, mutta hän sanoi myös, että mä saan katsoa, mitä siellä on. Okei. Onpa tätä teipattu paljon. Okei, mikä tää on? Mikä tää on? Onko tää joku puun kanto? Okei, ei tää kyllä aitoa. Tietysti paljastui tämmönen. Tää on tällainen feikki puun runko. Ja mä veikkaan, että tää on pupuille tämmönen. Mikä toi on? Miksi tota sanotaan? Joku tämmönen piilopaikka. En mä sille muutakaan käyttöä keksi, niin mennään katsomaan vaan, että sopiiko se tonne pupujen väliaikaiseen karsinaan. Eli toi puun tekokanto sopi ihan superhyvin tänne, mutta sinne ei kyllä mahu mitkään muut kuin pupun pennut. Tai poikaset, miksi niitä sanotaankaan. Mutta hei, tällainen oli mun aamutallirutiini. Moi kaikki ja tervetuloa uuden luukun pariin. Mä jotenkin arvaan, tai musta tuntuu siltä, että tämän päivän luukusta tulee tällainen puun runko, tai mikä tää on, puun kanto. Koska sitä ei ole vielä tullut, ja tää on ainoa semmonen, mihin se voisi mennä. Mutta katsotaan, ja jos mä nyt arvaan väärin, niin olen hyvin ihmeissäni. Mutta katsotaan. Okei, arvasin oikein. Tää ei ole näköjään missään pussissakaan. Eli tää puun kanto on siis tällainen ihan... Onks tää muovia? Kyllä tää varmaan ihan muovia on. Ontto sisältä. Ja tätä voi siis varmaan pitää myös niin kuin näin. Esimerkiksi, joo, tämä sopii varmaan pupujen aitaukseen. Tai sitten vaan ulos, mutta pupujen aitaukseen nyt ainakin sopii semmoiseksi pieneksi, mikä semmoinen, niin kuin pieneksi semmoiseksi pesäksi, en mä tiedä. Ja tälle mä annan arvosanaksi 4/5. Kokonaisuudessaan, kun tätä kalenteria miettii, niin tää on ollut ihan suht kiva, mutta täällä on ollut tosi paljon semmoisia samoja asioita, mitä on ollut muissa kalentereissa ja mitä saa niin kuin myös kaupoista. Että tätä voisi vähän jotenkin sille uudistaa, että esimerkiksi tässä kalenterissa olisi jotain spesiaalia, mitä ei voisi saada kaupoista. Paitsi jos saa tietenkin tämän kalenterin. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon ja mä toivon, että sä pidit tästä videosta. Me nähdään sitten huomisen luukun parissa. Moikka!